Hyvää iltaa vaan kaikille, se on Juppeli täällä. Ja tuota, meillä on tässä maanantai-video. Meillä on meillä on aiheena yksi mun oma tekemä mappi. Joo. Elikkä tämän mapin koodi, mä pistän sen tuohon alas koko ajan näkyviin. Mutta tää on ihan perus box fight. Mä en halua sitä kyllä näyttäisi täällä. Mutta on ihan tavallinen box fight ja tää on tarjottu monelle tyypille. Tää on tämmönen ihan semi-iso tämmönen. No tän kokoinen tää näyttää ottaa päätä. Elikkä tää on tän kokoinen mappi. Tää on kai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Joo, tää on 9 9 blokin niinku levyinen ja 9 joka suuntaan. Niin tää on tämmönen ihan semi-iso alue, missä voi fightata kavereiden kanssa. Tää nyt loppuu heti kun mä aloitan tän, mutta tän kokoinen alue. Tän kokoinen alue, että jos haluu kavereitten kanssa pelaa, niin tän enää ihmeessä. Mä oon yhtä hyvä kuin kaikki muutkin. Niin joo, eli koodi näkyy tuossa alhaalla. Ja joo, käyttäkää koodi YTJUPPELI, tää on nyt tämmönen vähän pikainen video. Mutta joo. Eikä mun muuta oli tosi nopea, mutta eikä sillä. YTJUPPELI nähdään ensi videossa, missä ois. Morjes!